Näin. Ja mitä me pyydetään, niin aina lyhyt yhteenveto, siis mitkä oli keskeisimmät havainnot tai hämmästyttävin havainto tai... Okei, kiitoksia ja oikein hirveän paljon kiitoksia kaikille osallistuneille ja koko ryhmäläisille. Ja ryhmän anti oli tosi innostava, mahtavaa ja ennen kaikkea mun mielestä, mikä on suurin anti, niin mulla on iso nippu erilaisia kortteja ja yhteistietoja, eli me varmasti yhdessä saamme aikaan monenlaisia asioita, paljon ideoita syntyi. Ja ennen kaikkea se, että paljon on jo tehty, mutta nyt meidän pitää vaan yhdistää meidän voimavarat ja vielä mennä eteenpäin. Keskeisimpinä siellä nousi muun muassa, että mikä tänäänkin on ollut täällä estradilla esillä, eli tuotteistaminen, yksinkertaistaminen, huomioidaan meidän lumijää ja meidän vahvuudet ja mennään karhulomalle, eli mennään myös lähiruuassa. Sesonkien mukaan niin tehdään myös esimerkiksi matkailua sesongin mukaan, eli talvella mitä meillä on, kesällä mitä meillä on, ja hyödynnetään sitä. Mutta meillä oli mukana ryhmässä, oli lomalaidunta, oli koko verkostoa, oli Nopsa Travelsia ja etcetera, paljon muita yrittäjiä, joten yhdessä kun pistämme päämme yhteen, niin se oli varmaan se meidän suurin vahvuus, ja lähdimme työstämään asioita eteenpäin ja viemään niitä uusiin sfääreihin. Hei, tuliko joku konkreettinen, mistä aloitatte nyt yli ensi viikolla? No ihan ensi viikolla mä oon luvannut ryhmän koota yhteen ja me lähdemme miettimään sitä. Eli me kootaan, on jo tuossa sovittu alustavasti palaveri. Loistavaa. Loistavaa, kiitoksia. Mitäs teiltä löytyy ryhmästä? Minkälaisia juttuja saatte aikaan? Ainakin todella siis tiivistä keskustelua, että siellä oikein tunteenpalo oli havaittavissa, kun näitä asioita siellä puitiin. Mutta summa summarum, niin tuli ihan selväksi se, että juuri tämmöisiä startup, uusia innovatiivisia toimijoita tarvitaan tälle alueelle, että nämä olemassa olevat vakiintuneet toimijat, niin on nyt enemmänkin este kuin se mahdollisuus. Että todella tämmöisiä uusia aloitteita ja sitten... Myös tunnistettiin semmoinen keskeinen, että nimenomaan nämä osuuskunnat kylissä niin on semmoinen otollinen alusta, jossa näitä tämmöisiä uusia konsepteja niin voisi lähteä viemään eteenpäin. Se olisi semmoinen otollinen alusta, missä näitä uusia tämmöisiä energiapalvelu, lähienergian palvelukonsepteja ylipäänsä sitä lähienergian käyttöönottoa niin voitaisiin lähteä edistämään. Okei, siinä olisi siis jo... juridinen ikään kuin muoto olemassa, niin ei tarvitse sitä keksiä uudelleen ja periaatteessa ihmisiäkin sitoutunut. Juuri näin, ja sitten tuli myös se, niin kuin keskusteltiin myös paljon siitä, että nämä valtion tukitoimet niin todennäköisesti ei tule ulottumaan ihan tämmöisten niin kuin yksittäisten talojen niin kuin tasolle, niin kuin esimerkiksi Saksassa on tehty. Ja siitä syystä ennen kaikkea niin tarvitaan tämmöisiä yhteisöjä, jotka olisi niitä. Et siinä, sillä tasolla sitten se alkaa tulla se kannattavuus ja siihen semmoiseen niin kuin, sen tasoiselle niin kuin asiakas ryppäisi, niin kannattaisi kohdistaa sitten ne palvelukonseptit. Okei, hyvä. Kuulostaa. Kiitoksia. Selvä, kiitoksia. Eli minulla oli todella iso vetää biotalouden työryhmää ja oli ilo todeta, että se oli varsin yrityspainotteinen, eli meillä oli hyviä biotalousyrityksiä ja keskustelu pyöri tietysti energia- ja ravinneomavaraisuuden ympärillä ja nämä tutut kysymykset, eli mahdollistavat rakenteet, lupakäytännöt, rahoitus, tekniikoiden siiloutuminen nousivat sieltä esiin ja onneksi sitten keskustelu oli myöskin hyvin rakentavaa ja tämmöistä niin kuin ratkaisuhakusta, että lähdettiin miettimään sitten sitä, että mitä me voitaisiin tehdä, jotta Suomeen syntyisi niin kuin riittävää osaamista, riittävästi pääomia, jotta nämä lupaavat biotalouden aihiot, joita meillä Suomessa on syntymässä, todella kehittyisi, kansainvälistyisi ja niissä syntyisi konsepteja. Ja tämmöinen konkreettinen ehdotus tuonne niin kuin, ehkä maaseutu ohjelmiin, ehkä jopa hallitusohjelma on se, että me voitaisiin valita vaikka 10 meidän kärkibiotalouskonseptia ja muodostaa niistä tämmöisiä kansallisia testpedejä, joista me voitaisiin sitten testata ja kehittää tavallaan, niin kuin, onko sitten se valtion erityisessä suojeluksessa tai ainakin jonkun niin kuin ohjelman kautta näitä edelleen, niin että syntyisi todella kansainvälisiä huippukonsepteja, joita me sitten voitaisiin jossain
aikaväli viedä ulkomaille. Okei. Kiitoksia.